Minulle te ottaa 10 000 kerralla vuoron perään vaikka. Huitokkaa suo. Ja vapaa kääntö päällä sitten. Molemmilla. Jäljellä 10. On mullakin. Joo, ei täällä tapahdu mitään. Saa ottaa toisen 10. Molemmat. Jäljellä 20. On 20. Ottaako Jani 10 lisää? Otanko minäkin vai? Ota se kiva. Ei täällä tapahdu mitään. Janilla 30. Niin on mullakin. Vallo 5 000 lisää. On. Jani voi ottaa kans. 5. 3-5 Janilla. Ja vallo 5. Täällä lähti jo keveneen. Kannattaa olla siinä. Se nousi jo vähän ilmi. Otetaanko mä Jani? Pikku hiljaa. 6. Tämä puoli on nyt ilmassa. Katsotaanpa onko se eteenpäin. Meillä veto. Otappa vallo ihan pikkusen ylös. Ota puomilla. Otapa 6. Otanko Janikin? Ota puomille. Joo. Janilla on ilmassa. Tosta. 5 senttiä. Joo, ja vallo voi nostaa kanssa. Menikö meidän tämän puomin kanssa liikaa? Se on kohta ilma. Vallo voi nostaa nyt. Jani ottaa 6. Se on ilmassa ja näyttää hyvältä. Mä aina skotin puomilla liikaa, mutta se on vaan kenallaan pikkusen tuossa. Elikkä nostetaan ilmaa pikkusen tänne päin ja sitten lähdetään käännöllä viemään se tuonne. Ottakaa sille sopusuhtaisesti, näette varmaan. Molemmilla hyvin varoja vissiin. Ei oo mitään ongelmia. 60 senttiä minulle. Sehän taitaa mahtua kääntymään, niin lähteekö Jani kääntämään oikealle ja pallollahan on jarru löysällä. Pallon voi myös kääntää hieman mukaan. Se näyttäisi, että se menee tosi hyvin tuosta välistä. Tarviiko Jalin kääntää enää juurikaan? Se taitaa mennä kohta siitä. Pallo voi kääntää oikeasti. No sitä mahtuu jo hyvin. Täältä näkee paljon huonommin kuin hytistä. Ei se ole ihme, kun me kirjoitaan näitä puhelinmiehiä aina. Se on vaikea. Joko pääsee Jani kääntämään mukaan? No niin, sehän lähti. Hyvä, hyvä. Hyvin mennyt. Ei näyttäisi olevan vinoa ja vetoa jakaan kelleen, mihinkään suuntaan. Joko vallolla alkaa olemaan kohdalla, tarviiko enää kääntää. Voi olla, että pitää kohta kääntää vallon sitten takaisin, mutta... Vallo voi piettää oikeastaan siinä ja... Sille, että jos se jarru lähtee mukana, niin antaa mennä. Korjaa sitten, kun tuota lavetti saa. Minun mielestä tuo lavetti mahtuu. Tulee. Nostetaanko vielä? Pikkusen. Mahtuuko tuo tuosta? Mahtuu ne. Ei tarvi nostaa.
mihin se asettuu siihen, mutta katsotaan ennen kuin tehdään mitään. Pallo nostaa puumilla, samalla voi laskea. Pikkuhiljaa oikenee siitä. Seis. Lasketaan pikkusen alaspäin molemmat. Lyödään sille lähelle. Otetaan vielä alaspäin ja katsotaan mihin se osuu. Joni voi ottaa siihen seis. Vallo siin. Paljonko oli vallolla paino? 4-6 on koko paino. 4-3 täältä. Joo, pitää koittaa painaa mieleen, niin huomenakin muista. Tämä nousi tämä puoli, mikä teidän puoli on, niin se on minusta matalempana paljon. Se kallella ihan selkeästi oikeasti. Täältä on 44 tonnia brutto. Viimeksi toki olla painavampi. Katsotaan mitä tapahtuu. Siinä voi käydä ilmoittuva tilaa, mutta me joudutaan käyttää löysällä, että ne näkee ne painot tuolla kärryssä, miten se jakaantuu. Ne kokeilee kärryllä vähän kallista, että jos saa tässä sitten kivempaan asento, laskisi tasaisesti. Vallo voi laskea. Vielä voi laskea pallo. Perääkin voi laskea ja sen voi käyttää painon kaikki. Mutta jättäkää sillä lailla tiukalle, että se jos joutuu korjaamaan, niin tarvitse kiivetä heti. Täällä on Janin enää 10 tonnia näytä perässä. Ottakaa löysälle. Katsotaan, miten käy. You are my lucky charm. I hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day. In the light of day. Antakaa mennä vaan, ilmoittakaa tuo. Pakaa. Janilla 10 tonni. Niin mullakin. Joo, voi ottaa toisen. Niillä 20. Voi ottaa vielä sen kolmannen. Janilla 30. Niin on mullakin 30. Jani 35. Jani 35. Pallo sama. On. Oliko siinä? Niin on, mulla 3-5 on.
Ja niin voi ottaa tonni kerrallaan 40 pikkuhiljaa. Ja nyt niillä on 40. Pallo voi ottaa kans tonni kerrallaan kohti 40. Pallo voisi ottaa siihen. Se ei paljon veto. 41. No ja niin voi ottaa kans vähän vetoa sitten. Sama siihen se. Sulla on varmaan kans yli 40 jo. No joo, joo. Lasketaanko kärryä alaspäin, niin sitten se ei ainakaan osu mihinkään noihin pelteihin siitä. No niin, nyt lähti kevene. Se on nyt ilmassa. Sitä voi ottaa, jos saatte pikkusen kärrystä tai vetäjästä poispäin samalla. Se näyttäisi olevan aika hyvin ilma. Pallo kääntää vasempaan. Otetaanko ilmaa ja otetaanko kärryalta pois? Kyllä. Nostetaan sen verran, että metriilin. Mulla kyllä näyttää, että tämä pää on painavampi. Mulla on nyt koko paino 47,1, eilen oli se 46. Paino hakeutuu automaattisesti tekemään sinun päähän. Ottakaa puoli metriä ilmaa, metri ilmaa, niin maksuu alloitu. Joo, näyttäis mahtuvan tuo. Lähetäänkö samaan tien nostaan? Nythän se näyttää, että mahtuis kääntymään, kun Jani lähtee kääntämään vasempaan. Hyvinhän tämä menee. Otetaan pallonpää sitten vaikka lähemmäs, jos se on edes mahdollista. Pallo voi kääntää samalla ja viiä eteenpäin. Oikealle kääntää. Hyvinhän tämä menne. Molemmat voi laskea huomilla ja oikealle kääntöä pallo. Ei tarvi varmaan laskea sitä huomia vallon enää puolta metriä enempää, jos käännöllä saa. Otetaisko ehkä vähän alaspäin tuota? Otetaan alaspäin ja vallataan sitten. Pallolla 2-30 senttiä voi laskea puomilla samalla. Kymmenen senttiä vielä eteenpäin. Seis. Pala se pallon toisesta aika senttiä ja sit lasket toi. Ja niin voi laskea taas puomilla. Joo hyvä. Lasketaan ihan vähän. Eikö hetkinen toinen pää? Ja niin voi lähteä laskemaan koukulla alaspäin. Kuulema näyttää hyvältä. Toinen puoli on jo maassa. Otetaanpa seissiin. Pallo voisi ottaa puomilla ihan vähän itseä. Siinä hyvä. Pallo voi laskea alaspäin. Ja niin voi ottaa kans vähän alaspäin, niin ei. Näyttää kuulemma hyvältä. Otetaan vielä seis ja tarkistetaan vielä.
Näyttää kuulemma aika hyvältä. Joo. Lasketaan pikkuhiljaa alaspäin. Otamme vaikka 5 tonnia, 10 tonnia kerralla. Ja niin 30. Niin mullakin. Saa laskea. Jättää vaikka 10 tonnia vetoa. Sitten varmistetaan vielä kerran ja sitten se varmaan on siitä. Ja niin 10 tonnia. Niin mullakin 10. Laitetaan kiilat siihen alle. Ennen kuin otetaan pois. Niin siihen nyt seis. Paljon jäi varoja, valla. No tukijalka se vähän piippasi tässä, mutta kyllä se oli se jossakin 85%. Niin yhdellä tukijalalla oli 78 tonnia siellä, missä nyt seisät. Oli 86 tonnia. Pääs piipittelemään. Voi laskea alas löysälle. Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away.